Et otakaan mua kyytiin. Oot sä Jiri? Mä oon Joonatan. Aura. Jiri päätti käydä Helsinkiin, niin mä nyt tulisin tilalle. No, onks tommosessa mamman pojassa munaa lähtee vallottaa maailmaa? No, onks tollasen pikkulikan kyky pitää täällä ne autot tiellä? Hyppä kyytiin. No, kukas sun sydämen särki? Miten sä oot päätynyt tällaisella alalla, mitä hallitsee kaikki karvaiset miehet? No, meillä on pitkä matka Norjaa, eiköhän me ehditä siinä ajassa tutustua. Vai haluatko sä sittenkin jäädä? No, todellakaan.